Jumala ja kirkko kuuluvat yhteen. Usko tekee meistä jäseniä maailmanlaajuisessa Kristuksen kirkossa. Jokainen, joka sydämestään turvaa Jeesukseen, kuuluu tähän yhteisöön. Maailmanlaajuista kirkkoa yhdistää yksi Herra, yksi usko, yksi kaste. 200-luvulla eläneeltä Kyprianukselta on peräisin sanonta, sillä ei ole Jumalaa isänä, jolla ei ole kirkkoa äitinä. Kyprianus ajatteli tämän koskevan sen aikaista näkyvää kirkkoa, jos hän itse oli piispana. Näin ymmärrettynä lausahdus ei pidä paikkaansa. Se sopii kuitenkin mainiosti kuvaamaan sitä, että Jumalan lapsena oleminen tekee meidät osallisiksi näkymättömästä kirkosta. Toista ei ole ilman toista. Koska pelastusta ei ole sidottu minkään näkyvän yhteisön jäsenyyteen, jotkut tekevät johtopäätöksensä ja jäävät sunnuntaisin kotiin nukkumaan, kun olisi Jumalan palveluksen aika. Siitä, että pitää olla henkilökohtainen usko Jeesukseen, tehdään johtopäätös, ettei uskoon kuuluisi ollenkaan yhteisöllistä ulottuvuutta. Raamatusta Jumalan tahto asian suhteen käy hyvin selväksi. Siinä sanotaan, älkäämme jättäkö omaa seurakunnan kokoustamme, niin kuin muutamien on tapana, vaan kehottakaamme toisiamme sitä enemmän, kuta enemmän näette tuon päivän lähestyvän. Tässä oletetaan se, että kristitty kuuluu seurakuntaan ja häntä kielletään hylkäämästä seurakunnan kokoontumista. Toki voi olla poikkeuksellisia tilanteita, jolloin kristitty ei voi syystä tai toisesta kuulua seurakuntaan. Lähtökohtana on kuitenkin se, että kristityllä on oma kotiseurakunta. Usko tarvitsee ravintoa. Se tarvitsee vahvistusta. Siksi Jumala on asettanut paikallisseurakunnan, jossa Jumalan sana, kaste ja ehtoollinen ovat käytössä. Näissä välineissä Jumala on läsnä synnyttämässä ja ylläpitämässä uskoa. Siellä, missä ne ovat säännöllisessä käytössä, siellä on varmasti Kristuksen kirkko isolla koolla. Vaikka kirkko on näkymätön, sillä on nämä pettämättömät tuntomerkkinsä. Kristittyä ei ole tarkoitettu kilvoittelemaan yksin. Siksi on tärkeää sen lisäksi, että olet jäsenenä maailmanlaajuisessa kirkossa, että löydät seurakunnan, jossa Jumalan sana saarnataan oikein ja sakramentit toimitetaan Kristuksen asetuksen mukaisesti. On tärkeää, että löydät seurakunnan, jossa voit toisten uskovien kanssa jakaa ilot ja surut ja toisianne tukien vaeltaa kohti iankaikkista elämää. Kerran tämän monella tavalla ahdistetun taistelevan kirkon aika päättyy ja Kristuksen kirkko saa iankaikkisesti ylistää häntä, joka on ostanut sen omakseen omalla verellään. Tuota päivää meidän tulee odottaa seurakunnan jäseninä.